Fucker. You're an Uncle Fucker, yes it's true. Nobody fucks uncles quite like you. Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're the one that fucked your uncle, Uncle Fucker. You don't eat or sleep or mow the lawn, you just fuck your uncle all day long. What's going on here? Yesterday, Uncle Fucker, that's U-N-C-L-E. Fuck you, Uncle Fucker. Suck my butt. Mitä vain voi looseristakin siis tulla? Mäpä kerron mitä looseristakin voi tulla. Siis kun siitä jonkinlaista kokemusta on myös mulla. Pyrin moneen virkaan, mut silloin rannalle jäi niistä aina. Sulle ei oo karismaa, ei täällä älykato paina. Äijä energiaa. Äijä energiaa.